Rogenella! Nyt on tosissaan Mersu-esittelyn vuoro. On tuossa pari vuotta sitten ostanut tämmösen upean Mersun. Mutta että se voidaan esitellä, niin kyllähän se pitää pistää. Kiitos Mersu. Lekka pois. Joo, me tultiin tänne meikäläisen kaverin tallille niin hoitamaan pesua. Tää on kyllä kätevä, että tämmösiä ei vissiin hesoissa ookaan. Tänne laitetaan tämmönen lappu sisään. Noin, ja nyt se imaassa ja kiitti mitä reiska ja sitä ajetaan sisään. Sitten me ootellaan vaan, tää on tämmönen manuaalinen toimenpide, niin kuunnellaan Mersumiesten musiikkia. Löytyy johtotähti. Kiitos Mersu. Hienointa tässä Mersu-mallissa on se, että tässä sivuikkunassa on tosissaan vaan tämmönen pieni palkkihomma ja mulla on vitsi kolme etuikkunaa, niin tää on niinku ehkä kaikista hienointa, kun tätä katsoo. Tärkeintähän näissä Mersu-marsuissa on se, että konepelli alla on kaikki kunnossa, eli siellä pitää olla sitä muskelia. Nämä ei ole mitään esiintymisautoja, vaan nämä on ajomiesten autoja. Ja tässä on mielenkiintoista modia tuolla pelli alla, mitä voisin näyttää. Tärkein tai toiseksi tärkein juttu heti moottorin jälkeen on se, että tällaista autoa ajetaan kesäsi sievi isäntäsandaaleilla tai talvisi korkeavartisilla. Millään muulla tämmöisiä niinku hevosmiesten Mersuja ei ajeta. Tässä on tärkein juttu, mikä meikäläisellä oli. Ainoastaan Mersulla olisi ollut semmonen V8:lla varustettu semmonen E-sarjan farkku, mikä olisi ollut semmonen, mikä kiinnosti vielä enempi, mutta sitä saa pelkästään takavetoisena. Tää on nelivetoinen, tää on 280T. Ja tää on 06. Miksi 06? Koska jos tähän iskee etanolimuutossarjan, niin siitä saa valtiolta vielä 200 € takaisin. Perfekto. Ja miksi mulle oli tärkeintä tää etanolilla ajaminen, niin se on ekologisesti ylivoimaisin ratkaisu. Koska nyt mä otan liikenteestä niin kun bensasyöpön koneen ja vaihan siihen etanolisysteemit sisään, niin se tavallaan siinä tulee monta moninaisvaikutusta, mitkä on tosi hyviä ja nämä on äärettömän hyviä autoja ajaa. Ja se etanolin muunnoshan tapahtuu tämmöisellä Flex Fuel-paketilla. Mä oon vähän katsellut noita YouTube-kommentteja, niin kyllä siinä on tietty homma, että siellä on V6 ja tarpeeksi niitä hevosia, että ei ole 200 hevosvoimaa autoilla, niin ei niillä yksinkertaisesti kannata ajella. Ne ei niinku huvita. Niissä ei ole hauskaa. Ja on tässä etanolissa semmonenkin puoli, että tulkaapa kattoo. Jos ootte jollain laulukiertueella ja tulee semmonen olo, niin tämähän on ihan puhasta alkoholia, mitä täällä on. Haistelepa Jerppa. Ei tarvitse epäterveellisiä pensa-arveita imppaamaan, kun viinat on loppu. Voi ottaa tuonne ja pillilään. Elkää syyttäkö mua, jos siitä tulee sitten vaikka. Lähdetään seuraavaksi. Eniten mä tykkään tästä, kun tässä mun Mersu-mallissa on tämmönen niinku ei mitään säätimiä, vaan ihan tämmönen kosketusnäyttö. Täältä voi katella kaikkien ihmeellisten ihmisten niin YouTube-kanavia. Tää on niinku aika tämmönen. Mun mielestä tää on niinku 2020-lukua, että sulla on kosketusnäyttö siinä autossa. Ei mitään semmoisia rullia. Tässä on myös ilmastointi, kato. Niin, siis jos näistä moottoreista vielä on, niin kyllähän tämmönen Mersu, jos ostetaan, niin kyllähän tässä niinku aika lailla tärkeintä on se, että tuolla, niinku tuolla konepellin alla on niinku oikea moottori. Että kyllähän ne dieselit on vähän niinku tarkoitettu tuohon veneilyyn. Otetaanko me 0-100 kiihdytys tästä saa kiihdyttää täysin. Nyt mennään. Mennäänkö ihan nollasta? Nyt mennään ihan nollasta. Nyt! Onko meillä esportti päällä? On. Meillä on sportti päällä, kyllä. Nyt lähti. Jumalauta! Silmät on päästä.
yksi tärkeä vinkki, kun sä ajat tämmöstä ajomiehen autoa, missä on kunnon moottori sisällä ja Mersu, mitä on tehty teitte hommaa, niin tästä pitää saman tien, sulla on mahdollisuus ottaa täältä ESP, laittaa ESP offille. Mut mulla se on kokonaan ollut täältä pois käytöstä. ESP, noin. Interactive Owner's Manual. Se on aina pois. Ihan sama mihin lähdet, niin ei tarvitse lärpättää. Siellä on 4 pyörää, mitkä vetää ilman minkäänlaisia apuvälineitä. Tää on täydellinen siihen, että pystyy ajaa niin brum, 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 brum. Ne on kuitenkin sit sellaisia, että se on se hanska. Se on se hanska. Ataa sen jalat ja omat kädet. Lyömätön yhdistelmä. Sen takia meikä osti tän auton käspällä, eli käteisellä. Koska se on aina sit... Se on vähän vittumainen maksaa niitä osamaksuja, kun se Mersu on tuolla pusikossa. Kokemuksesta puhun. Joo, eli tämähän on Mersuissa hienoa, että täällä on tämmöset mitkä nää nyt on, karvalattiat, designonekin. Ja sitten on tärkeetä, että sulla on sammutusjärjestelmä, niin mulla löytyy sekin. Jos tulee tilannetta auton päällä, niin siinä se on. Myös takapenkit on designo peitelmää. Tällä autollahan periaatteessa matkustan minä ja mun koira, niin se on just sopiva meidän perheelle, että ei haittaa, vaikka onhan tää tällainen niinku, kyllähän tässä niinku isolla miehellä voisi tulla tiukat paikat tässä takana, mutta tärkeintä on kumminkin F1-mäinen ajoasento, koska se saattaa olla, että nyt kun Räikkönen jossain vaiheessa niin eläköityy, niin siellä on paikkoja auki, niin pitää optiot kasassa. Peräkonttitila on hyvä. Tästä näkee, että tää on melkein niinku ihan brand new, että täällä on vielä niinku muovit niin täällä takakontissa ottamatta pois, että ei tää nyt oo ollut vielä liikenteessä, kun onko tää nyt ollut 07 alusta, 06 se on se malli. Ainut mikä tässä mua nyt on risonut, niin mä oon täällä niinku etsinyt aika pitkä aikaa pitää, että miten nämä Mersun penkit kääntyy, mutta mä en oo kyllä vieläkään oikein niinku löytänyt siihen sitä ratkaisua, niin mä oon sitten monesti lumilauvan niinku teipannut tuonne katolle. Sitten mikä sitä on? Mä en oo avannutkaan tätä, mulla on ollut monta viikkoa tätä. Joo. No minä tän avaan. Mulla on aina täällä mukana ranskan pullaa ja lasolia. Hommahan toimii silleen, että pullaa pistetään suuhun, niin ja sitten sä vedät sitä lasolia. Tärkeintä tässä lasolissakin on se, että älä osta kovaa paskaa sitä muovia, koska se on paljon ekologisempaa ostaa tätä pehmeitä paskaa. Sitten mulla on rengasrauta ja toinen rengasrauta. Näillä mä vaihan renkaita. Tänään mä vaihan naisten renkaita, jos niitä sattuu olemaan. Sitten jos tulee tiukka tilanne tien päälle, niin mulla on myös aina mukana keikkahattu, niin pääsee sitten teihin. Kiitos Mersu. Mä oon kuullut, että Hesassa tämmösiä myyä ihan 10 tonnisena ajettuna, mutta mä en kyllä uskaltais ostais Mersua, missä on alle 300 tonnia, koska eihän sillä ole sitten ajettu. Siinähän on sitten ollut joku tehdasvika tai joku, koska kyllähän Mersulle nyt pitää aina se 200 tonnia rullata ennen kuin se on niinku edes hanskassa se homma. Joo. Ja ei kai siinä mitään. Minä lähden seuraamaan johtotähtejä. Semmoset terveiset vaan, että se on kyllä ihan pukeutumiskysymys, että nahkapenkit ei hiosta.